Toimittavalla ihmisillä ei ollut aavistustakaan siitä, että yläpuolella oli superrotteen uhkaava yhdyskunta, jonka toiveena oli aiheuttaa kaaosta maailmaan. Nyt ratsis katseivat valtavia näyttöruusuja, joilla pyöri ohjia kaikilta paparatsin omistamilla televisiokanavilta. Ne odottivat joka rotalla oli korvavan kiinnitetty nappikuuloke ja olla kamera, jossa oli pitkä teleskooppiprojektiivi ja lisäksi uusinta mallia oleva älypuhelin tai tablettikone. Ratsen tehtävänä oli tallentaa kuvia ja tietoja, joita tyydetti internetin loputon ihmisten sydämiin ja sieluihin kohdistuva nälkä. Jotkut ihmistä olivat kuuluisia, jotkut olivat tavallisia ihmisiä ja jotkut kaikkein lausuimpia, eli kuninkaallisen perheen jäseniä joka kerta. Kun ratsit onnistuivat varastamaan jotakin yksityistä, ne varastivat palatsin sen ihmisillä sielusta ja niin tekemään ne pönkittävät omaa valtavaa. Ratsit nimittäin olivat persoa onnelle, toisten ihmisten onnelle. Mitä enemmän kurjuutta ne synnyttivät maailmaan, sitä voimakkaampia ne tunsivat itsensä. Ja siitä tyytyvästi paparazzi niili oli vain papa onnellinen merkitystä, ei kenenkään muun. Ratsit yrittivät näyttää kunnioittavaa odotellessaan, hermostuneena millaisia käskyjä niiden mahtava ja pelottava isäntä antaisi, mutta kunnioittavalta näyttäminen on ratsaille mahdoton tehtävä. Ne rapustivat itseään ja pieleskelivät ja liikuttelivat leukojaan, joissa oli niin paljon voimaa, että niillä pystyi tekemään kovimmastakin luusta jauhetta. Yksikään niistä ei ollut koskaan nähnyt paparattia. Se oli kauhistuttava arvoitus. Jotkut kuvittivat sen olevan harmaantunut vanha rotta, jolla oli piikäs turkki. Jotkut taas arvelivat, että se on säälimätön nuori johtaja. Niin tai näin. Sen johtava imperiumi hallitsi älypuhelimia, hakukoneita, satelliineja ja näyttöpäätteitä ympäri maailmaa. Yhden asian ratsit tiesivät varmuudella, nimittäin sen, että papa oli julmempi. Jos koolle saapuneita yrjöiset katsoi tarkemmin, sen kyllä huomasi. Jokaiselta rotalta puuttui jotakin. Yhdeltä puuttui silmä, toiselta hämärämpää tai kynsi, joiden on jäävän puolikas korva. Kaikkeenpä toimisimme oli vain kolme jalkaa. Yksikään ei ollut aivan kokonainen. Joukon pienin ruipeilon ja hiekkoimen näköinen rotta oli pukeutunut puhtaan valkoiseen takkiin ja sen tehtävänä oli toteuttaa paparazzin pelottavat lääkemääräykset. Kukaan ei tiennyt sen nimeä ja kaikki kutsuivat sitä vain tohtoriksi. Jos papa oli tyytymätön, tohtori leikkasi pois korvan tai käpälän. Tänään rotat ovat erityisen hermostuneita, koska pieni suloniminen maalaiskani oli pitänyt niistä pilkkanaan. Vuosisatojen ajan Lontoon kuninkaiskanit olivat puolustaneet kuninkaallisia pientä vihollista urhilta ja pitäneet turvassa. 1900-luvulla oli kuitenkin syntynyt internetin kannattavien tietokoneiden ja älypuhelien imperiumi, ja paparazzin oli koontunut superdigitaalista megarotista sotajoukon ja päätynyt lopullisesti päihittää kuninkaiskannet uuden teknologian avulla.